miesten yksinäisyysepidemia. Onko tää itse aiheutettu? Sitähän oli jo pitkään pinnalla, mutta nyt tuli taas pari uutta video FYP:lle. Käydään nyt läpi, miten sä voit itse parantaa sun chanceja tässä pelissä. Faktahan on, tää on tietyllä tapaa peli, se on tietyllä tapaa markkina. Eli ne käytännössä vie, että löytyy eniten sitä statusta tai mitä ikinä nyt potentiaalisesti joku haluaa miehessä. Ja sit kakkoseksi tietenkin jää nää vähän keskinkertaisemmat miehet. Tämähän on hyvin loogista tulevaisuutta ajatellen, kenenkaan haluaa sitä rakentaa. Nimenomaan se on raaka fakta, mitä mä en haluaisi sanoa ääneen, mutta oikeasti sillä on väliä, miltä sä näytät, sillä on väliä, millaista energiaa susta huokuu, koska miksi kukaan haluaisi alkaa rakentaa tulevaisuutta semmoisen kanssa, kelle ei ole unelmia, ei ole mitään tavoitteita, ei ole mitään suuntaa elämässä. Tämä ainakin vaikuttaa siltä ulkoisesti. Ja tuossa kohtaa ne ulkoiset tekijät tulee peliin ja niillä on merkitystä, koska ihmiset tekee oletuksia. Se on valitettava fakta. Kun kummankaan sä mieluummin asetut rakentaa tulevaisuutta, miehen kenellä on tavoitteita, pitää itsestään huolta, pukeutuu hyvin, on treenattu, selkeästi korkea itsekunnioitus, haluu menestyä, on tosi tavoitteellinen elämässä muutenkin. Vai joku, joka ei selkeästi välitä näistä asioista, ainakaan ulkoisesti, ja sillä on merkitystä. Panostamalla ulkoisiin asioihin sä voit oikeasti vaikuttaa hyvin paljon siihen, miten sut nähdään. Panostamalla just siihen, että millainen kroppa sulla on, siihen, että sulla on treenattu kroppa, hyvä hygienia, siisti pukeutuminen, koska ulkonäkö on se ensimmäinen asia, mihin kiinnitetään huomioon, kun nähdään joku ihminen. Sä vedät puolees just sitä energiaa, mitä sä annat. Yksi tosi olennainen asia on se, miltä sä näytät, miltä sä vaikutat, miten sä kannat itseäsi. Eli just treenaaminen, hyvä hygienia, hyvä tyyli, vaikka nämä kaikki täysin ulkoisia asioita, niin ne viestii sun kyvykkyydestä olemaan huolehtivainen ja hyvä kumppani sille toiselle. Eli pitäkää huolta itsestänne, tavoitelkaa isoja asioita, olkaa kunnianhimoisia ja kilttejä kaikille. 100%.